Se on ollut siellä vähän semmoinen alistuva, että se ei ole ensimmäisenä ollut päsmäämässä mitään. Niin näytetään vähän mitä se... Kyllä vähän hauskaa näitä Sulla kävelee yli. Pitkät jalat. Toi on Doorikselle hyvä, toi on tosi hyvä, tosi hyvä. Varmasti unet tulee alta aika yksikön, kun täällä vähän saavat peuhata. Sen takia se on tosi hyvä, että tämmönen paikka on, että kato. Joo, mutta on sulokassari. Aha, terve! Jos ei olisi tätä, kun ei voi vapaana pitää, niin se olisi ihan... Mä saisin kävellä koko päivän sen kanssa pitkin teitä. No niin, joo. Sulalla riittää virtaa. Kyllä riittää, se on siis... Niin. Uu. Niin.